Viime kerralla selitin, että tärkeintä tässä elämässä on veljellinen rakkaus. Lähetyksen jälkeen muuan katsoja soitti ja pyysi muun muassa, että tällä kertaa selittäisi, mitä se veljellinen rakkaus oikein on. No tämä käy helpommin, jos käytän analogiaa eli vertauskuvaa. Kuvittele, että edessäsi on ämpärillinen vettä. Ja kuvittele vielä, että tämä vesiämpäri on sinun paras ystäväsi. Tai vaikkapa vaimosi tai miehesi. Se vaikuttaa ehkä kylmältä ja välinpitämättömältä seisoessaan siinä keittiön lattialla. Mutta itse asiassa se reagoi kaikkeen, mitä sinä sille teet. Jos pistät sormesi siihen, pienet aallot leviävät sormesta. Jos panet siihen pesupulveria, se vaahtoo. Ja älä unohda tätä, jos potkaiset sen kumon, vesi valuu pois. Mutta tämän kaiken voi välttää. Jos otat naru, sidot sen ämpärin kahvaan, voit pyörittää ämpäri pääsi ympäri. Ja jos pyörität sitä riittävän nopeasti, vesi ei valu lainkaan. Juuri tällaista on veljellinen rakkaus. Minä olen aivan varma, että jos me kaikki käsittelisimme lähimmäisiämme ja kanssaihmisiämme samalla tavalla kuin käsittelemme ämpäreitä, tämä maailma voisi olla paljon mukavampi paikka. Hyvää yötä. Tänä aamuna, kun heräsin, menin kylpyhuoneeseen pestäkseni hampaani. Mutta jostakin syystä ei tuubista tullut hammastahnaa harjalle. Huomautin tästä vaimolleni, joka totesi, etten ollut avannut tuubin korkki. Olin hänelle hyvin kiitollinen. Sillä hän herätti mielessäni sen ajatuksen, josta tänä iltana haluan sinulle puhua. Elämä on kuin hammastahna tuubi. Vaikka sinä puserat ja painelet sitä, etkä kuitenkaan saa irti elämästäsi mitään rikkautta, mitään tyydytystä. Tarkista, oletko ottanut korkin pois? Oletko koskaan kysynyt itseltäsi, kuinka hammastahna alun perin pantiin tuubiin? Oletko ajatellut, että jos tuubiin on pantu tahnaa, niin jonkun on täytynyt panna se sinne? Täytyy siis olla olemassa joku tuubiin pani. Avaa elämäsi korkki. Puserra määrätietoisesti ja hyvillä mielin. Ja anna elämän rikkauden valua kyllesi. Asialla on kiire. Eli toimi nopeasti. Joudut kantamaan viivyttelysi seuraa. Hammasproteesi. Hyvä.
Minun vaimoni osti minulle tämän kirjoituskoneen syntymäpäivän lahjakin. Olen jo kirjoittanut sillä muutamia kirjeitä. En ole kone kirjoittajana kovin hyvä. Mutta en ole antanut perikis. Minä jätkän yrittämitse. Tässä minä halusinkin puhua teille tänä iltana. Meidän kakkien elämässä, amme, on hetkiä, jolloin sanomme itseksemme. Kakki on mennyt. Päin seinä. Minä jaska en. Jaksa. Mutta älä lanna persiksi. Ota gumi. Pyyhik pois elämäsi virheet. Näytä vähän sitä kuuluisua. Suomalaista sosu. Aloita uusi liuska ja samalla maloitat uuden melämän. Hyvää ötyä. Oletko koskaan tullut ajatelleeksi, minkä vuoksi miehillä on nänni? Ihmisruumis on ihmeellinen kapisto. Se on niin ovelasti suunniteltu. Kaikilla on tarkoituksensa. Meillä on annettu kaksi sierainta. Siltä varalta, jos jompikumpi on joskus tukossa. Meillä on kaksi korvaa, jotta voisimme kuunnella stereomusiikkia. Meillä on jalat, jotta pyllymme ei laahaisi maata kävelyssä. Meillä on napa. Napa saattaa tuntua hyödyttömältä. Mutta minä olen huomannut, että muodostaa erittäin mukavan suolakupin, kun syö munia sängyssä. Mutta kysymys jää. Miksi miehillä on nännit? Voin selittää asian käyttämällä vertauskuvallista esimerkkiä poliittisesta elämästä. Meillähän on silloin tällöin vaalit. Ja me käymme äänestämässä. Me tiedämme etukäteen, että samat ihmiset hallitsevat maata vaalien jälkeen. Jotka hallitsivat maata ennen vaalejakin. Kuitenkin vaalit järjestetään. Kaiken varalta. Samoin kuin mies ja nainen tekevät yhdessä lapsen. He tietävät etukäteen, että nainen tulee synnyttämään ja imettämään sen. Kuitenkin miehellekin on annettu nänni. Kaiken varalta. Kaikilla on tarkoitus. Olen saanut eräältä katsojalta hyvin liikuttavan kirjeen. Luen sen teille. Olen työtön puuseppe. Viime viikolla perheeni häädettiin asunnostamme. Vaimoni karkasi juovon talomiehen kanssa Ruotsiin. Ja tyttäreni ryhtyi pysäköinnin valvojaksi, Lappu Liisaksi. Matkallani lääkäriin puhkaisuttamaan nivuksissani olevat paiseet näin kadulla 100 markan setelin. Kun kumarruin nostamaan sitä, astuin sormeni päälle. Noustessani pystyin, käteni jäi kiinni kengän alle ja nyrjäytin olkapääni sijoille. Lääkäri sanoi, että vamma on niin vakava,
etten enää koskaan pysty pitämään talttaa kädessä. Ja äskettäin sain kuulla, että se talonmies on valittu Oulun läänin taiteilija. Kysyn vain, miksi? Miksi aina minulle käy juuri näin? Asiat eivät ole koskaan niin huonosti kuin miltä ne näyttävät. Sisulla ja kekseliäisyydellä pärjää aina. Oletko esimerkiksi yrittänyt pitää sitä talttaa hampaiden välissä ja lyödä itseäsi vasaralla takaraivoon? No niin. Maailma näyttää silloin tällöin synkältä ja epäoikeudenmukaiselta. Toisilla menee hyvin, toisilla ei. Mutta lohdutukseksi. Ajattele sadetta. Vettä sataa sekä vanhurskaan että syntisen päälle. Tosi vanhurskaan päälle enemmän, koska syntinen varasti vanhurskaan sateen varaa. Muista. Aina on joku, joka on vielä huonommassa asemassa kuin sinä. Ja ponnistelkaamme, että asiat olisivat aina näin. Hyvää yötä. Tähän aikaan vuodesta kääntyvät ajatukseni aina lantaa. Kesä on tullut. Puutarhassa tuoksuvat kukat. Pelloilla kasvaa vilja. Mutta kaikki tämä kauneus ja hedelmällisyys olisi mahdotonta ilman lantaa. Tämä on paradoksi, jonka ruuhka suomalainen helposti unohtaa. Hänelle lantaa vain epämiellyttävä, hankala elämä sivutuote, jonka hän huuhtelee alas WC:stä kuin kuolleen undulaatin. Eilen satuin kompastumaan kadulla. Olin juuri nousemassa jaloilleni, kun yhtäkkiä ajattelin, miksi. Miksi meillä on aina niin kiire nousta, kun olemme kompastuneet? Miksi ei kompastumisen tarjoamaa tilaisuutta voisi käyttää hyväksi hetken levähdystauko? Ja näin minä teinkin. Ihmiset kiirehtivät ohitse, minusta piittaamatta. Kaupunkilaisilla on aina niin kiire. Kaupunkielämä ei sovi meille suomalaisille. Me olemme ikään kuin lantaa. Suurena kasana, melko epämiellyttävää, mutta noin sopivasti levitettynä, hyvinkin tehokasta. Siinä kadulla maatessani mietin näitä asioita, kun nuori konstaapeli tuli puhuttelemaan minua. Mitäs sinä olet täällä tekevinäsi? Hän kysyi. Tai tämä ainakin oli hänen kysymyksensä oleellinen sisältö. Minä olin hänelle hyvin kiitollinen, koska hän kysyi minulta juuri sitä, mitä minun olisi pitänyt kysyä itseltäni. Mitä minä oikein olen täällä tekevinäni, täällä kaupungin murhaiskeossa? En antanut hänelle suoraa vastausta. Sen sijaan lauloin hänelle pienen laulun. Metsän poika tahdon olla, sankari ylhän kuusiston. Tapiolan vainiolla, karhun kanssa paini lyön, ja maailma unholan jää.
Minkä takia jotkut ihmiset ovat kiinnostuneet pornografiasta? Minä olen tutkinut asiaa laajasti ja tullut siihen tulokseen, että nämä ihmisparat kaipaavat lämpimiä, molemmin puolin tyydyttäviä ihmissuhteita. No millainen on lämmin, molemmin puolin tyydyttävä ihmissuhde? Voin piirtää siitä kuvan. Se on ikään kuin sähkölampu. Niitä on eri kokoisia, eri tyyppisiä, eri tehojakin. Mutta kaikille niille on yhteistä yksi asia. Se on hehkulanka. Se hehkuu sitä kirkkaammin ja kuumemmin kuin lamppu, eli suhde on uusi. Ajan mittaan se hieman himmenee ja rauhoittuu. Mutta se on koko lampun sydän. Ja ilman sitä ei lamppu luo elämäämme valoa. No mitä on sitten pornografia? Se on ikään kuin tämä lamppu toisinpäin käännä. No minkä takia ihmiset haluavat katsella tällaisia kuvia? Olen tutkiskellut asiaa. Kiuso! Täällä olen, kultaseni. Tule jo sänkyyn ja sammuta se lamppu! Viime viikolla kävi muurari meidän kesäpaikassamme muuraamassa uuden savupiipun saunaa. Kun työ oli tehty, jäi katolle runsaasti ylimääräisiä tiiliä ja minun tehtäväkseni jäi toimittaa ne alas, käyttäen apuna väkipyörää ja tynnyriä. No. Ensin kiipesin katolle, lastasin tiilet tynnyriin, sitten palasin alas maan pinnalle ja irroitin köyden. Mutta valitettavasti tynnyri oli minua painavampi, joten köysi nykäisi minut ilmaan. Puolessa välissä kohtasin putoavan tynnyrin, joka iskeytyi päähän. Sitten jatkoin matkaa ylöspäin. Mutta samalla kun sormeni puristuivat kovalla voimalla väkipyörän ja köyden väliin, irroittain 30, jysähti tynnyrin maahan, halkesi, levittäen koko tiilikuorman ympärillensä. Mutta nyt olin minä tynnyriä painavampi ja aloin pudota. Puolessa välissä kohtasin nousevan tynnyrin ja sain pahoja haavoja jalkoihin. Jatkaessani matkaa alaspäin, putosin suoraan tiilikasan päälle ja takapuoleni ruhjoutui pahoin. Tässä vaiheessa taisin menettää tilanteen hallinnan, koska päästin köyden irti, jolloin tynnyri putosi päälle. Haavoittain pahasti niskaan ja päälläkin. Pyydän anteeksi, että tämän tapaturman johdosta en ole kyennyt valmistamaan teille mitään opettavaista tai lohduttavaa sanomaa. Hyvää yötä. Minä kirjoitan tässä pientä kirjaa. Nimi on
tervetuloa Suomeen. Se on tarkoitettu ulkomaalaisille turisteille, jotka saapuvat maahan. Ja se sisältää paljon hyödyllisiä neuvoja ja vihjeitä, joiden avulla matkailija voi nauttia paremmin vierailusta. Saan lukea muutamia otteita teoksestani. Noustessasi bussiin tai raitiovaunuun, muista kätellä kaikkia muita matkustajia. Pysäköinti on sallittu presidentin linnan pihalla viikonloppuisin. Mutta muista antaa juomarahaa vartijoille. Suojateitä voit käyttää pelotta. Autoilijat antavat mielellään tietä jalankulkijoille. Kun asut hotellissa, hyviin tapoihin kuuluu helpottaa huonesiivoojan työtä ripustamalla patja aamuisin ikkunalaudalle tuulettiin. Älä yritä antaa juomarahaa porttierille. Hän vain loukkaantuisi. Asioidessasi valtion alkoholiliikkeessä älä heti maksa pyydettyä hintaa. Ystävällisessä hengessä tapahtuva tinkiminen on normaalia. Saunavieraille annetaan perinteellisesti makkaraa ja iso tuubi keltaista shampoota. Juhannusaattona poltetaan Suomessa kokkoja. Keskiyön hetkellä se, joka ensimmäisenä ehtii siepata naapurinsa hatun ja heittää sen palavaan kokkoon, on juhlan sankari. Viralliset ilotytöt käyttävät viininpunaista virkapukua. Tunnistat heidät lakissa olevasta P-kirjaimesta. Niin, hyvä. Näin lapsen vuonna on keskusteltu hyvin paljon lasten kasvatuksesta. Eräs vaikeimmista ongelmista, jonka jokainen isä ja äiti jossakin vaiheessa kohtaa, on kuinka kertoa lapselleen tosiasiat suvun jatkamisesta. Mutta ei sen tarvitse olla niin vaikeaa, kuten kohta näet. Nyyrikki! Niin? Tulepa hetkeksi tänne. Istu, ole hyvä. Nyyrikki, puhutaanpa nyt suoraan ja vilpittömästi. Kuinka vanha sinä nyt olet? Jos puhumme suoraan ja vilpittömästi, 27-vuotias. 27. Minusta tuntuu, että olisi jo korkea aika puhua eräästä asiasta. Oletko sinä tietoinen, Nyyrikki, siitä tavasta, jolla sinä tulit tähän maailmaan? No, Urposeta on kyllä kertonut siitä, ja kertonut oikein epämiellyttäviä asioita. Älä kuuntele Urposeta. Urposeta on tuhma mies. Kyllä sinun täytyy kuulla näistä elämän ihmeistä minulta, isältäsi, eikä Urposedalta. Hyvä on, isi. No niin. Ennen kuin sinä olet voinut syntyä tähän maailmaan, on minun ja sinun äitisi täytynyt tehdä jotakin. Jotakin kaunista ja ihmeellistä. Jotakin
jota sinun ei tarvitse hävetä. Nimittäin sinun äitisi on täytynyt istuutua tuolille. Tuolille, josta minä hetki sitten olin noussut. Ja jossa tuntui vielä minun ruumiini lämpö. Sitten tapahtui kaunis, biologinen ihme. Ja 3 vuotta myöhemmin sinä synnyit. Ai juhu! Niin se kävi. No nyt kun olet tietoinen tästä kaikesta, niin... Minulla olisi yksi kysymys, sisi. Oli hyvä. Eilen kun minä istuin siinä tuolissa... Niin? Ja kun minä nousin siitä ylös... Hyppäsi kissa sille, vielä kun se oli lämmin. Pitäisikö sille tehdä jotain? Mitäs vikaa tässä tuolissa on? Minä tarkoitin kissaa. Kissa? Ei nyt sinä olet ymmärtänyt väärin, Nyyrikki. Se kaunis ihme, josta äsken puhui, se voi tapahtua ainoastaan naimisissa olevien ihmisten välillä. Se on helpotus. No nyt kun sinulla on tämä tieto tuoleista ja lämmöstä ja niin edelleen, niin minä toivon, että sinä käytät tätä tietoa viisaasti. Enkä kuuntele enää, mitä Urpo sitä puhuu. Oikeastaan minä en pidä siitä, että Urpo setä asuu meillä. Urpo setä on tuhma mies, Nyyrikki. Hän oli tuhma jo lapsena. Mutta hän on kuitenkin minun veljeni. Olemme saaneet alkumme samalla tuolilla. Äiti tuntuu olevan ainoa, joka tulee toimeen hänen kanssaan. Tiedätkö, Nyyrikki, että äidin täytyy jopa nukkua Urposedän kanssa samassa sängyssä. Estääkseen Urposetää olemasta tuhma yölläkin. Äiti Parka. Äiti Parka.